silkka ajatuskin siitä, että kaikki tuntemani ihmiset, kaikki ystäväni, kaikki kollegani menevät siihen mystiseen ja suorastaan taianomaiseen paikkaan, hajotti minua sisimmässäni, sillä tiesin syvällä sielussani, että he kaikki tulisivat vittuilemaan minulle siitä, että en ollut paikalla, vaan kuuraamassa armeijan vessoja. Kunnes eräänä päivänä jotain tapahtui. Mitä? Silent! Olet sinä tulevaisuudesta! Jollaika kysymyksille? Ota tämä! Nopeasti! Nyt ota! Tää tarkoittaa, että mä pääsen desukoni! Lähdenkö tästä heti? Ai niin, mut... Se onkin vasta 2 viikon päästä. Kuitenkin pääse! Excuse me, but you look quite petrified. Mä en tiedä teistä, mutta kuuluuks ton elää? Kuuluuks ton elää? Mä oon miettinyt sitä, kun mä luin ton Helsingin loppuun, niin kun sä riisut siihen sun paidan, tai ton takin, niin mä huomasin, että sulla ei oo mitään pyötä, niin miten helvetissä sun housu pysyy ylhäällä? Jaa, no onkin sitten sopiva kirja, että ne housut, että ei mitään pyötä. Se oli kyllä aika helvetin löysät, että melkein niin kun vehkeet näkyvät sieltä, jos totta puhutaan. Ei, no hyviä, älä pysyä, että en tiedä mikä niitä pidettelee. Mulla on sen verran isot kalsarit, että tuntuu. Okei, selvä. Kiitoksia tästä, mä oon miettinyt sitä aika paljon. No. Kiitoksia. Luke, you remind me of a puzzle. Näettekö nyt? Sonic hyväksyy mut! Kiitoksia, Sonic. Kiitoksia. Pitääkö se niinku paikkansa, että toi, kun jotkut on niinku spekuloineet, että toi Resident Evil 4 Ashley Graham olis sun sisko tai joku, niin pitääkö se paikkansa? Se kyllä näyttää mua erehdyttävästi. Niin, mutta hän on idiootti ja sä et... Hän on idiootti, kyllä. Joka kiertää. Ei saisi mikään puhua. No niin, juuri näin. Hei, anteeksi, mä kuulin vähän sellaista juttua, että niinku, et suuri osa teistä olisi niinku kuollut tai jotain, mutta niinku... Mä heräsin henkiin. Heräsin henkiin? Luket ei kuole. Okei. Luket ei kuole. Ei oo, tuo ei oo heräsin, toi ei edelleen kuollut. Ai joo, no mä en oo kattonut jaksoa. Luket jäi heihin. Ei nyt joo muuta. Mä jäin heihin. Mut hei, Teidon, sattuks se kun sä räjähdit? Joo, no, kyllä se vähän, mutta kyllä mä kestän, mä oon niin awesome. Okei, okay, siistiä. Sit mä rupeen. Entä sattuks se kun sulta, no niin, vähän. Ei itse oo varma, se ei itse. Pieni pöydän kinna kertaa 2. Muistakaa se lapset, se on väärin. Hauru, miksi sulla on pinkkejä hiuksia? Eikö sun pitäisi olla? No, mä oon huomannut, että monessa kohtaa siinä leppäisillä on paljon eri pituisia hiuksia. Niin, mutta nyt puhuttiin väristä. Pinkit. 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 Jaha, sinne meni. Pala, onks toi Peke niinkun kertaakaan mennyt pois kontrollista vai onks sulla koko ajan ollut vaatteet päällä? On vaatteet ollut päällä ihan koko ajan. Okei. Okay. Sinänsä hyvä juttu, mutta sinänsä vähän harmi. No joo. Entä onks sä joutunut kertaakaan, kun täällä mä oon nähnyt vähän, että olisi ollut tosi hoitsuja, niin onks sä niin joutunut kertaakaan heidän käsittelyyn? Ei, mä oon kiertänyt ne kaukaa. Oikein. Anteeksi, ootteks sä nähnyt Pyramid Headia missään? Eikö? Muuten, mitä te täältä teette, kun eikö teidän pitäisi olla niinkun James Sunderlandin niinkun seksuaalisen turhautumisen ja kaikenlaisen muun niinkun manifestointia? Vai ootteko te niinkun... Vai ootteko te mun seksuaalisen turhautumisen manifestaatioita? Ette osaa sanoa. Anteeksi, Jokeri, mutta niinku, miten sä sait noin niinku
arvet vai onko sulla arpia? Miten se on? No niin, siihen on monia keinoja, miten olen arpeni saanut. No mä olisin kuullut niinku sellaista juttua, että niinku, et sä niinku joskus pienenä yritit niinku, teitte jotain ihmeen sellaista suklaaleivoksia, ja sä yritit sitten tehosekottimesta niinku nuolla niitä ihmeen niinku taikinajamia pois, ja sitten se vahingossa meni päälle, niin pitääkö se paikkaansa? Mä olisin kuullut tällaista puhua. Se jää sinulle mysteeriksi. Onko sulla mitään aju, minkälaiset painaiset sä oot aiheuttanut mulle? Ei! Mä pääsen pakoon! Löysin mashpulpin. Ja kokista. Ja kaurasen ja pakeen. Ja kokista. Ja kokista. Mun kokis on rekussa. Joo. Kattokaa nyt, mä oon suosittu. Mulle pyydettiin nimmari. Master Frodo! Master Frodo! Master Frodo, is it you? Anteeksi Ariel. Joo. Mua on pyydetty niinku kysymään sulta, että no, miltä jalat on tuntunut? Siis vähän kipeet, mutta että ehkä pyrstö olisi mukava. No niin, ja kun tuossa on vettä, jossa polskutella. Vähän kylmää se ehkä vielä on, mutta ehkä jaloilla mennään nyt tää. No niin. Ei vittu. Mä oon parhaimmat sorsakossaet ikinä. Ja niinku oikeesti menee tuonne veteen. Noi sun sakset, niin, tai mitkä noin nyt onkaan, niin eikö sulla niinku ollenkaan hankaluuksia, kun sä käyt vessassa? No, jos siitä ei puhuta. Selvä. Aika hyvä Kim Sky -kossi. No sehän oli ihan hauska, kun niin tapasin paljon ihmisiä ja oli kiva, jos hän ostettukin asioita ja mitä on? Moi Silent! Me ollaan jotain sun randomeja fanityttöjä Desukonissa. Ja me halutaan sanoa sulle moi ja terkkuja. Onks mun fanityttöjä? Mun kokis on rekussa.